No niin, hyvää iltapäivää. Minä olen Pirkko Soidimäki Jyväskylän kaupungin vanhuspalveluista. Toimin siellä palvelupäällikkönä. Ja Sari Antila samasta Puljosta tuosta noin kilometrin päästä ja toimin siellä palveluesimiehenä tällä hetkellä. Ja me oivallisesti yritetään tätä meidän osuuttamme tässä läpi sen takia oivallisesti, että me luulemme, että me olemme sen oivan takia kutsuttuna tänne tänään. Eli lähdetään vähän viemään tätä eteenpäin, vaikka toi oli ikääntynyt, miten ikäännytään täällä jyväskyläläiseen tapaan kotona. Niin vähän tämän kaavion mukaisesti mennään. Tuo kukka tuolla vähän myöhemmin aukenee teille ehkä enemmänkin tuossa Pirkon puheenvuorossa. Ja käydään vähän läpi sitä kaikkea, mikä meillä kaikilla, jotka toimitaan täällä sosiaali- ja terveyspuolella, niin on haasteena, että ne ihmiset siellä kotona arjessa ja pyhinä selviäisivät ja pärjäilisivät. Eli lähdetään ihan siitä, ennen kuin ne ihmiset ovat meidän palveluissa, sehän se tavoite olisi, että ne mahdollisimman myöhään tai josko koskaan meidän palveluita tarvitsisivat. Ja meillä täällä Jyväskylässä on vasta kilpailutettu julkinen liikenne ja meillä on esteetön julkinen liikenne. Toki hieman esteellisiä voivat olla ne pysäkit, mistä pääsee siihen esteettömään liikenteeseen, mutta erittäin hyvää yhteistyötä tehdään meidän puolelta tuonne meidän joukkoliikenneyksikön kanssa ja palvelu- ja asiointiliikenne esimerkiksi meillä kattaa kyllä koko tämän kaupungin, kun siihen laskee mukaan tuolla esimerkiksi Korpilahdella, joka on tämmöinen maaseutumainen kaupungin osa tuolla etelässä, niin siellä sitten se hoidetaan vähän erityyppisellä asialla. Tehdään paljon yhteistyötä. Tässä meillä on vanhusneuvoston edustaja mukana tuolla palvelu- ja asiointiliikennetyöryhmässä myös, ja siellä on sitten myös meidän puolelta, ketkä sitten organisoita ja järjestelee niitä palveluita niin mukana. Vapaaehtoistoiminnan keskus on Jyväskylässä, ja siellä on paljon vapaaehtoistyötä, mitä me hyväksi käytetään sitten meidän asiakkaiden hyväksi. Ja sitten muun muassa tämmöistä erilaista luotsitoimintaa, kulttuuriluotsitoimintaa ja liikuntaluotsitoimintaa. Erityisryhmien liikuntaa meillä on myös paljon, eli Jyväskylässä on tietysti liikuntatieteellinen, joka antaa siihen omalta osaltaan erittäin hyvät puitteet. Ja opetusta ja koulutusta ja opiskelijoita, joita on paljon siellä mukana. Ja myös nämä vertaisohjatut ryhmät, mitkä ikääntyneiden kohdalla kanssa on sellaiset, mitä me tarvitaan koko ajan enemmän. Ja varsinkin niiden kohdalla, kun mietitään Jyväskylääkin, että meillä on niin laaja ja erityyppinen tämä koko kaupunki, että taajama-alueella on paljon tarjontaa tässä keskustassa, mutta sitten tuolla äärialueillapa onkin paljon vähemmän. Sitten tuossa on tulossa tuommoista senioripuistosuunnitelmaa meidän hyvinvointiohjelmassa ja tämmöistä teemallista aktivoivaa puistoa, missä voidaan sitten tehdä erilaisia asioita. Osallisuudesta voisin sen verran sanoa, että tietysti vanhusneuvosto, mikä on lakisääteinen, niin on meillä. Meillä on myös vanhuspalveluiden asiakasraati. Ja se on muutaman vuoden ollut toiminnassa ja siellä on erittäin innokkaita kuntalaisia. He tulevat sinne sitten ihan ilman mitään poliittisia tai muita sitoumuksia, vaan he ovat ihan kuntalaisia, jotka ovat kiinnostuneita ikäihmisten palveluiden kehittämisestä. Ja se on taas saanut uutta pontta. Ja oikein mielellään ollaan siinä mukana. No sitten miten meillä omissa palveluissa, vanhuspalveluissa, niin sitä hyvinvointia tuetaan ja sitä kotona asumista tuetaan, niin meillä on ryhmätilaisuudet 70-vuotiaille päiväkeskuksissa. Ja tuossa juuri tänä aamuna, nyt en muista ulko, että kuinka paljon oli kävijöitä jo tänä vuonna, mutta siellä oli järjestetty noin 25 tai 30 suomenkielistä ryhmätilaisuutta, 5 venäjänkielistä ja 1 englanninkielinen ryhmätilaisuus. Siellä kerrotaan ihmisille sitten tietysti semmoisia asioita, millä he pystyvät pitämään omasta kunnostaan huolta ja siitä toimintakyvystään huolta. Ja meillä eilen kävi tuolla Oivakeskuksessa Kuusamosta vieraita, en tiedä sattuuko täällä olemaan ketään paikalla, mutta vähän mietittiin sitten sitä, että minkä ikäisille, niin kuin varmaan monissa muissakin kunnissa mietitään, että minkä ikäisille näitä pidettäisiin, näitä tilaisuuksia, niin ne eläkkeelle jäävätähän meidän pitäisi saada, mutta millä nimellä me saataisiin ne sinne toimintaan tuomaan myös sitä omaa osaamistaan muiden hyväksi ja saamaan siihen arkeen sitä toimintaa itselleen. Päiväkeskustoiminta on myös Jyväskylässä hyvin laajaa, eli meillä on omia päiväkeskuksia 12, eli alueellisia päiväkeskuksia ja sen lisäksi vielä 3 ostopalvelupäiväkeskusta. Ne on
Ne on päiväkeskuksia, missä on tietysti koulutettu henkilöstö paikalla. Siellä on päiväkeskuspäiviä, mihinkä tullaan sitten järjestetysti tai ohjatusti, ja sitten avoimia, mihinkä ei tarvitse mitään ohjauksia, sinne voi tulla kuka vaan. Tämän lisäksi on virtapiiritoimintaa, 11 virtapiiriä toimii täällä ympäri kaupunkia, eli ne on joko meidän omien työntekijöiden ohjaamia tai sitten vertaisohjattuja virtapiirejä, ja ne on semmoisia kerhotyyppisiä toimintapaikkoja, missä voidaan kokoontua ja erilaista ohjelmaa järjestetään heille. Ja tämä oli saanut ihan vastikään semmoista sillä tavalla kuntalaisille oma-aloitteista, kun oli kuullut, että on tämmöinen virtapiiri, niin päiväkeskuksemme ja palveluesimiehille oli soitettu, että minä asun täällä Norolassa, se on yksi tämmöinen kaupungin osa täällä, että mitäs me tänne saataisiin sen virtapiiri, että voisinko mä alkaa vetämään, että mä voisin alkaa, mulla olisi semmoista halua. Ja no sitä lähdettiin toimeen ja lähdettiin joku koulun tila sitten saatiin, mihinkä saatiin tila järjestetty. Ja siellä toimii nyt virtapiiri ihan itseohjautuvasti, eli tosi hienosti se sana oli kiirinyt. No sitten mikä meillä on vähän erilaistakin, tai ehkä kaikilla paikoilla sitä ei vanhuspalveluissa ole, niin meillä on muistineuvolatoimintaa ja meillä on muistipoliklinikatoimintaa, joka omalta osaltaan just tukee sitä kotona selviämistä. No niin, sitten tästä oivakeskuksen synnystä, niin me aloitettiin tämmöinen oivakeskus vuonna 2012, eli se tietysti tämä oiva on niin kuin meidän oma juttu, mutta sen taustalla on tietysti ollut ihan se ensimmäisen kerran tämmöisestä keskitetystä palveluohjauksesta, neuvonnasta, matalan kynnyksen paikasta puhuttiin jo Matti Vanhasen toisessa hallitusohjelmassa. Ja siitä on tietysti sitten tullut tähän terveydenhuoltolakiin ja vanhuspalvelulakiin. Eli meille kaikille varmaan hyvin tuttua, että on keskitetty tätä palveluohjausta. Mutta me keksittiin tälle omaa nimiä, että tämä on oiva ja se tulee sanoista omaiset, ikäihmiset, vammaiset ja asiakkaat. Ja silloin kun me tämä aloitettiin, niin meillä oli samalla tässä kaupungissa sellainen USO, eli uuden sukupolven organisaatiomuutos, eli se liittyi myös siihen. Ja se käytännössä tarkoitti sitä, että sieltä alueelta palveluohjaajia tuli pois. Eli kun mä kerron vähän myöhemmin tässä sitten, mitä siinä tapahtui siinä kentällä, mutta kuitenkin, että keskitetysti palveluohjaajat toimii tässä oivakeskuksessa. Ja se ideahan tässä on se, että asiakkaat saa sitä palvelua sieltä saman katon alta. Eli kun puhutaan vanhus- ja vammaispalvelusta, niin se idea oli se, että me muutettiin tuonne Keljoon, se on Keljon katu 26 A-talo ja B-talo, niin keskitetysti me ollaan siellä molempien talojen alakerrassa. Eli idea on se, että se on se yhden luukun periaate, ettei tarvitse käydä monessa paikassa eikä soittaa moneen paikkaan. Varmaan laitetaan seuraava. No niin, tässä on sitten tämä oiva kukka. Eli me kuvataan tämä oivakeskus tämmöisenä kukkana. Eli se idea tosiaan oli, että sieltä kentältä, missä oli, meillä oli kotihoidossa 12 aluetta ja alueella palvelupäällikkö, palveluohjaaja ja henkilökunta, niin palveluohjaajat tuli pois sieltä kentältä ja keskitetysti tänne oivakeskukseen. Tietysti sinne kentälle jäi sitten päällikkö ja henkilökunta. Ja me on kuvattu tätä oivaa tämmöisenä kukkana tosiaan, ja sitten nämä terälehdet on näitä tiimiä. Eli se idea tässä meillä tässä oivakeskuksessa on, että se on yksi puhelinnumero, johon asiakas soittaa. Tai voi tulla ovesta, on se matalan kynnyksen paikka, suoraan kävellä ovesta sisään, tai voi varata jopa ajankin. Ja idea on kuitenkin, kun soittaa siihen yhteen numeroon, niin meillä on siellä palveluohjaajia. Eli palveluohjaajat vastaa puhelimeen ja selvittää asiaa asiakkaan kanssa. Ja tässä Jyväskylässä vanhuspalvelussa tällä hetkellä tapahtuu niin, että kaikki uudet asiakkaat tulee tämän oivan palveluohjaustiimin kautta palveluihin. Ja siellä voi sanoa, että sitten nämä työntekijät, jotka yleensä tässä oivakeskuksessa on, niin täytyy olla kyllä vahva kokemus ja osaaminen ja tietysti koulutus. Kaikki on ammattikorkeakoulututkinnolla tai sosiaalityöntekijöitä, mutta joka tapauksessa täytyy olla vahva asiantuntemus ja kokemus palveluista, koska siinä puhelinkeskustelussa ja asiakkaan kanssa täytyy pystyä selvittämään tosi paljon asioita. Ja idea tässä on nyt, kun sitten meillä tulee nämä puhelut tähän palveluohjaustiimiin, jossa on se yksi puhelinnumero, niin meillä on siellä konkreettisesti sitten
palveluohjaajia vastaamassa niihin puheluihin, niin sanotaan, että kun sinne tulee puheluja, niin suurin piirtein puolet selviää sillä, asiakkaista selviää sillä yhdellä puhelinsoitolla, eli selvitetään sitä asiakkaan palvelun tarvetta. Ja sitten tietylle osalle, mä näytän tuossa kohta määrää, niin Sari näyttää, niin tehdään kotikäyntiä. Mutta idea on, että mahdollisimman pitkälle hoidetaan siinä puhelussa niitä asiakkaan asioita. Ja sitten se, että jos asiakkaalla on sellainen asia, jota tämä palveluohjaaja siinä puhelinkeskustelun aikaa ei pysty hoitaan, eli se vaatii lisää osaamista, niin sitten tämä palveluohjaaja hoitaa sen asian tänne toiseen tiimiin. Ja sieltä tiimistä ollaan yhteydessä asiakkaaseen, jos ei sen puhelinsoiton aikana selviä se asia. Mutta asiakas ei soita meillä moneen paikkaan. Eli se idea on niin, että joko se siinä puheluaikana tai kysytään toiselta palveluohjaajalta, käydään ihan konkreettisesti kysymässä, koska me ollaan samassa talossa ja samalla käytävällä. Tai sitten voi ajatella niitä vielä soittaa asiakkaalle takaisin. Mutta nämä tiimit tässä, mitä meillä on, niin meillä on siellä omaishoito. Sitten meillä on, kun meillä on kotihoitoa, vajaa puolet ostopalveluna, niin meillä on siellä palveluohjaajat, jotka hoitaa kotihoidon ostopalvelujen asiakkaiden asiat. Ja sitten siellä on veteraanien sosiaalineuvonta. Ja siinä vaiheessa, kun meillä oli vielä tässä vanhus- ja vammaispalvelut yhdessä, kun me muutettiin tämä ja perustettiin tämä oivakeskus, niin vammaispalvelut oli vanhuspalvelujen kanssa samassa. Ja nyt sitten me on muutettu sillä tavalla, että vammaispalvelut siirtyi toisen palvelualueen alaisuuteen hallinnollisesti, mutta edelleenkin me ollaan samoissa tiloissa siellä oivakeskuksessa Keljossa. Sen takia tässä näyttää nyt näitä terälehtiä. Nämä punaiset on näitä vammaispalvelun tiimejä. Eli siellä on vammaispalvelulain mukaisiin päätöksiin liittyvä toimistotyö, henkilökohtaisen avun palveluohjaus ja neuvonta, ja sitten on henkilökohtaisen avun erityisavustajat ja vammaispalvelun sosiaalityö. Ja sitten kehitysvammaisten palveluohjaus. Eli nämä tiimit on edelleenkin, mutta hallinnollisesti ovat sitten tämän sosiaalipalveluiden alla. Ja niin kuin me ollaan taas tämä OIVA, muu porukka, me ollaan siellä vanhuspalveluissa. Mutta nämä muut tiimit, mitä tässä nyt on, niin tuossa Sari sanokin, että tuolla on ensimmäisessä kuitenkin tuo veteraanien sosiaalineuvonta. Meillä on tosi hyvin järjestetty se, koska meillä on ihan oma työntekijä, joka hoitaa veteraanien asiat, kun Valtionkonttori antaa meille sen rahan. Ja se on tosi iso tässä kaupungissa, yli muistaakseni 160 000 ja vielä syksyllä tulee varmaan vähän lisää, niin meillä on ihan työntekijä, joka hoitaa nyt näitä veteraania asioita ja on sovittu Valtionkonttorin kanssa, kuinka sitä rahaa jaetaan. Mutta tämä työntekijä kuuluu tähän oivakeskuksen kokonaisuuteen ja niin kuin Sari kertoi, meillä on muistineuvola ja muistipoliklinikka, sitten meillä on tämä SAS. Eli ei ole sitä omaa lentoyhtiötä, mutta se on se suunnittele, arvioi ja sijoita tiimi, jonka kautta kaikki vanhuspalvelujen uudet asiakkaat tulee sitten taas tuonne ympärivuorokautisen asumisen ja hoidon piiriin. Eli näin tämä prosessi meillä menee, että ensin ollaan kotona ja sitten sitä kautta, kun enää palvelujen turvin pärjää, niin tämän SASin kautta mennään sinne ympärivuorokautisen asumisen ja hoitoon. Sitten meillä on tietysti asiakaspalvelupiste ja sitten meillä on oma vanhussosiaalityöntekijä. Meillä on viestintää, toimistotyötä, varahenkilöstöä ja tietotuotantoa. Mutta tämä on OIVAn kokonaisuus. Ja täytyy sanoa, että silloin alun perin, kun tämä perustettiin, niin eihän asiakkaat uskonut, että se on tämä yhden luukun periaate. Että niin paljon me on jouduttu käymään niin monessa paikassa ja soittaa monen paikkaan, että asiakkaat ei oikeastaan uskonut tätä. Ja silloin, kun se alkoi, niin kaikki oli niin innokkaasti, että meiltä kysyttiin venepaikkoja ja rakennuslupia ja isyystutkimuksia ja kaikkea, mitä mahdollisesti ihminen voi elämänsä aikaa tarjota, mutta ketään ei jätetty ilman palvelua. Haettiin se tieto kuitenkin, mistä niitä saa, mutta kyllä tämä OIVA-keskus nyt keskittyy näihin vanhuspalveluihin. No niin, ja sitten tässä oli se, että mikä muuttui, niin on tosiaan se, että sieltä kentältä nämä palveluohjaajat tuli tänne OIVA-keskukseen ja perustettiin tämä käytäntö, että on tämä yksi puhelinnumero, johon otetaan yhteyttä. Ja no niin, se on oikeastaan nyt osoittautunut, että meidän mielestä se on toimiva ratkaisu, että se on se yksi paikka tai yksi puhelinnumero. Mutta niin kuin sanoin, niin täytyy olla todella kokeneet ja hyvät työntekijät. Ja meillä on kyllä siellä timantit töissä.
Se on kyllä ihan totta, ja tuossa alhaalla lukee tuo asia eteen ihan oikeasti vain yhdellä puhelinsoitolla, niin tätä palautetta me oikeasti sitten saatiin ihmisiltä, ja tuo mitä Pirkko viittasi, että se yksi käynti tai nyt riittää, niin sekin jo jopa osittain toteutuu. Eli aikaisemmin asiakkaalle saattoi mennä sinne sen alueen kotipalveluohjaaja arvioimaan palvelun tarvetta. Ehkä samalla viikolla omaishoidon palveluohjaaja arvioimaan sitä omaishoidon tuen tarvetta. Ja sitten jos oli vielä kyse, että tarvii arvioida vaikka kuljetuspalvelua tai asunnon muutostöitä, niin sinnehän vielä sitten suihkasi vammaispalvelun sosiaalityöntekijä arvioimaan sitä. He kysyivät kaikki samoja asioita, kirjaisivat samoja asioita ja voi kuvitella, että mitä se asiakkaasta tuntuu, että taas mä oon kertonut nämä kyllä jo jollekin, että taasko tänne tulee joku. Ja nyt jopa pystytään tekemään niin kuin meidän palveluntarvearviointi on yhdenmukaistettu tai yritetty hyvinkin pitkälle yhdenmukaistaa ja samaten kuin kirjaaminen, niin voi olla, että sillä yhden työntekijän tai kahden yhteisellä käynnillä voidaan saada useampi päätös aikaan eri palveluista. Ja se on ollut kyllä semmoinen erittäin hyvä asia. No millä keinoin me ollaan sitten tässä niissä onnistuttu, niin varmasti yksi tärkeä on tuo osallistava johtaminen. Eli meillä työntekijät ovat olleet tekemässä tätä muutosta. Ja silloin, niin kuin Pirkko sanoi, että kun aloiteltiin 2011, aloiteltiin sillä, että sieltä alueelta ne palveluohjaajat siirtyi keskitettyyn. No se voi kuulostaa, että no miten niin huono, miksi se mukaan paransi palvelua, niin se paransi sitä kautta, että siellä alueella syntyi ihan omanlaisia käytänteitä, omanlaisia kriteereitä antaa palveluita. Ja se haluttiin nyt tasa-arvoistaa sitten ja tosi hyvin siinä sitten ollaan sillä tavalla onnistuttukin. Ja se porukka, mikä lähti, oikeastaan ensimmäiset, jotka lähti perustamaan, niin niillä oli tosi kova into ja halu tehdä muutosta ja sitoutua ja tehdä töitä, koska duuniahan tämä on vaatinut ihan hirveästi. Ja se on siinä näkynyt. No se, mikä haaste meillä sitten oli, kun vammaispalvelu yhdistettiin siihen, heidän työkulttuurinsa oli ihan erityyppinen. Et siinä me ollaan saatu tehdä paljon, paljon työtä, että ei olekaan se esimies, joka tulee sanomaan, että miten tämä tehdään tai määräämään sen asian, vaan sitä osaamista. Nehän ne tietää, jotka sitä työtä tekee, että mitkä siellä on ne haasteet ja miten se parhaiten tehtäisiin. Tuo yhdenmukainen palveluntarvearviointi on ollut kanssa se yhteistyössä tehty asia, eli se on työntekijät yhdessä miettineet ja kehittäneet ja tehneet. Ja sitä on koko ajan kehitetty ja sitä mukaan sitten tuota kirjaamista, että pystytään hyödyntämään toisten kirjaamista. Toki tästä täytyy sanoa, että kun meillä on ne kaksi asiakastietojärjestelmää, se sosiaalipuolen oma ja sitten tämä terveydenhuollon puoli, niin se on se haaste, että kun me vielä, ja varmaan me jonain päivänä se niinkin saadaan, että se on yhtenäinen. Sitten me ollaan laadittu kotihoitoon myöntämisen perusteet ja soveltamisohjeet ja asiakasmaksuihin soveltamisohjeet, jotka myös tukevat sitä päätöksentekoa ja yhdenmukaistaa sitä ja ehkä sitä virhemarginaaliakin sitten pienentää. Me tehdään myös paljon yhteistyötä, se on tosi tärkeää ja vielä tärkeämpää tulevaisuudessa, että ei ole pelkästään ne vanhuspalvelut esimerkiksi, joka sitä huolta kantaa niiden vanhusten pärjäämisestä, vaan sitten me tarvitaan sitä kaikkea muuta, kaupungin, kunnan muuta hallintoa, mutta sitten myös niitä järjestöjä ja kolmatta sektoria ja yhteisöjä ja ihan niitä yksittäisiä kuntalaisia. Tuohon kotihoitoon liittyen ja siellä kotona pärjäämiseen liittyen, niin meillä on hyvä yhteistyö terveydenhuollon puolen kanssa, JYTen kanssa, eli meidän yhteistoiminta-alueen terveydenhuollon kanssa esimerkiksi apuvälineiden osalta sillä tavalla, että kun vanhus sieltä terveyskeskussairaalasta tosi nopeasti kotiutetaan, ja jos se kotiutus on siitä kiinni, että hän saisi sen tukikahvan, niin pääsisi kotiin, niin meillä on kotihoidon hoitoon työtään niin kuin antavia fysioterapeutteja siellä JYTessä, ja he arvioivat, ja sieltä lähtee asentaja mukaan, ja se laitetaan sinne, ja meillä ei tarvitse mitään byrokraattista paperisouta siinä tehdä. Jossain vaiheessa siitä piti tehdä ensin lausunto, ja sitten siitä tehtiin päätös, ja sitten se hankittiin, ja sitten ostettiin vielä se asentaminenkin. Että sekin on tosi yksi tämmöinen pieni, mutta tosi iso asia siinä kotiutusvaiheessa. Tuossa kun lukee tuo palvelutarvearviointi, silloin kun me reilu kolme vuotta sitten aloitettiin, niin tehtiin tätä palvelutarvearviointia, niin kyllähän sitten kotikäynnille, kyllähän me lähdettiin niin kuin palvelut edellä, että me tarjottiin asiakkaalle, mitä palvelua meillä on, ihan konkreettisesti, mutta nyt sitten on myös opittu se, että tämä on nykyisin tämmöinen voimavaralähtöinen arviointi, ja sekin on ihan oikeasti niin,
Eli me käydään asiakkaan kanssa läpi tai läheiset omaiset, että millä voimavaroilla se asiakas itse siellä pärjää mahdollisimman pitkään. Et sekin on ihan hirveän hyvä ollut huomata, että ei automaattisesti tarjota palvelua, vaan mietitään ihan oikeasti sitä selviämistä siellä kotona. Joo, ja tässä on nyt vähän sitten tilastoja. Meille tulee sinne Oivan komentokeskukseen, eli tämä on nyt se keskitetty palveluohjaus. Se tulee noin 1000 puhelua keskimäärin kuukaudessa. Ja niistä tällaista palveluneuvontaa, palveluohjausta, palveluihin ohjausta, niin 550. Eli he eivät tule lainkaan sieltä palveluiden piiriin. Ne on varmasti ne venepaikkakyselyt tosiaan sieltä vähentyneet, mutta sitten muuta ohjeistusta ja muuta ohjausta ja tämmöistä yleistä, ne on kyllä ihan asiallisia kysymyksiä, mitä sieltä tulee. Toki sieltä tulee myös semmoisia huolisoittoja ja muita, että kotikäyntejä noista 1000 puhelusta, niin tehdään sitten se 110 siitä keskitetystä palveluohjauksesta. Tukipalvelujen piiriin menee keskimäärin sitten 120 ja kotihoitoon 55. Mä otin nämä nyt tammi-huhtikuun tilastoista, keskiarvoja vähän laskeskelin ja meillä siellä alkuvaiheessa kovasti kotihoidon alueet, vähän niin kuin tänne koko ajan tulee niitä asiakkaita ja se Oiva aina tänne syöttää. No me vähän niin kuin katsottiin, että no minkä verran sinne omiin menee ja minkä verran menee niin ohjauksella, minkä verran menee tukipalveluihin pelkästään tai muuten, niin tässä näkee sitä faktaa, että sinne menee tosi pieni osa, eli sinne meidän omaankin kotihoitoon on mennyt 25 noista 55 ja yksityiselle 30, nyt on alkuvuoden aikana. Tuo muut tiimit tarkoittaa sitä, että myös vaikka siellä olisi tukipalvelujakin myönnetty asiakkaalle, niin on ohjattu sitten ehkä sinne omaishoidon palveluohjaukseen tai sitten vammaispalvelun puolelle tai näin, niin siksi tuo luku ei nyt täsmää, jos laskette, niin tuo 1000 ylittyy noissa yhteensä. Tuolla vähän on sitten kotihoidon tämänhetkisiä käyntimääriä tuolla toisella puolella ja paljonko siellä on asiakkaita. Niin kuin Pirkko sanoi, niin osa meillä tuotetaan tuolla yksityisesti ja osa sitten omana toimintana. No vähän vielä uudestaan nostan tuon osallistavan johtamisen, mikä tuolla tuli äsken esillekin jo tähän, että mikä on ollut sitä mikä tähän tyyppiseen onnistumiseen on johtanut. Toinen tuo innostuneet ja motivoituneet työntekijät. Meillä on hirvittävän paljon tunkua sinne Oiva-keskukseen töihin, mutta oikeasti, niin kuin Pirkko sanoi tuossa, niin siellä täytyy olla oikeasti osaaja. Ja ne on kyllä semmoisia, jotka on olleet töissä vähän jo pitempään. Siellä on sosionomeja, sairaanhoitajia, kuntoutukseen ohjaajia pääsääntöisesti niin kuin koulutustaustalta, mutta useampia semmoisia, joilla on 2 tutkintoa. Sitten, minkä mä haluaisin tuolta nostaa, niin on tuosta puhuttiinkin tuosta palvelutarvearvioinnista kirjaamisesta, niin meillä on tämä ostopalvelutiimi, eli kun on keskitetty palveluohjaus, mihin kaikki uudet asiakkaat soittaa, niin sitten kun osa alueesta on kilpailutettu, niin meillä on ostopalvelutiimi, joka hoitaa sitten heidän asiakkaiden palvelutarpeen arvioinnin, mutta he hoitaa sitten myös yhteistyön sinne palvelun tuottajiin nähden. Erittäin tiivistä. He myös valvoo samalla, eli he menevät sinne yhtäkkiä aamuvuoroon tai iltavuoroon töihin kaveriksi, eli he valvovat sitä kautta sitä. Ja heti reklamaatioihin kyllä, mä olen jotenkin sitä mieltä, että sitä valvotaan paljon paremmin kuin sitä omaa toimintaa. Oletko samaa mieltä? Joo. Eli sen takia se haluttiin tähän nostaa, että se on toki monipuolinen työkenttä nyt niille ihmisille, mutta se on myös haastavakin, kun siinä on se asiakas, ja sitten siellä on myös se palveluntuottaja, se kumppani, kenenkä kanssa tehdään töitä. Sitten tietysti ne onnistumiset aina jokaisessa yksittäisen asiakkaan kohdalla, niin ne on niitä ihania asioita, ja mitkä halutaan nostaa. Ja tuo asiakastyytyväisyys. Täytyy vielä sanoa, kun tuo Marja puhui tuosta SOTE 2020-hankkeen seminaarista Peurungasta, niin istahin siellä samaan ruokapöytään perusterveydenhuollon sairaalan sosiaalityöntekijän kanssa. Ja siinä sitten keskusteltiin, että mistä oli. Ja et, niin sä oot sieltä Oiva-keskuksesta, ja se sanoi sitten, että kun hän on siinä kotiutusvaiheessa mukana, että siellä on kyllä ihan käsittämättömän mahtavia ne työntekijät. Että aivan sama, minkälaiset omaiset siinä on ja se asiakas, kun ne on niin kuin päättänyt, että tämä heidän omainen missään nimessä siellä kotona enää pärjää ja se ei sinne mene, niin sitten kun sinne tulee se palveluohjaaja ja kun hän nätisti puhuu, niin ne on kohta ihan sulavahaa ja se asiakas menee sinne kotiin ja palvelut sinne järjestetään. Et se on mun mielestä niin ihana kiitos ja minkä sitten sai.
Pikkusen täytyy korjata tähän vielä sitä yhtä numeroa. Tämä yksi numero on meidän asiakkaille, mutta yhteistyökumppaneilta pikkusen on tullut sitä, että eihän teillä nyt ihan yhtä numeroa ollut, kun on tämä ostopalvelutiimi, niin ennen niiden sieltä terveyskeskussairaalasta piti soittaa 12 eri numeroon. Niin kyllä mun mielestä se on vähän eri, että soittaako he sitten 2 eri numeroon. Niin siitä on pikkusen tullut sit sanomista, kun ei olekaan se yksi numero, vaan heidän päätä katsoa, onko se ostopalvelualue vai tämä oma. Mutta näillä keinoin meillä oivaa ollaan viety ja eteenpäin ja yritetty siihen kotona asumiseen sitten saada paukkuja.